tämän ohjelman viimeinen keksijä on Marko Vanhanen. En vielä paljasta, mitä hän on keksinyt, mutta sen verran voin kertoa, että tämä keksintö on varsin valovoimainen. Terve Marko, terve. Sä oot kehittänyt diskokahvin keittimen. Miten tämä eroaa normaalista kahvinkeittimestä? No kuule, tässä on kaikki. Aikaisemmin kun porukat on tottunut yhdistelemään tietokoneita kahvinkeittimiin, mutta tässä on siis toisinpäin. Tässä on kahvinkeittimessä tietokone. Ei me voida surfata tuolla ihan täysillä samalla kun keitellään kahvia. Siis kuvitelkaa nyt, miten paljon ihmisellä menee hukkaan aikaa, kun ne täyttelee kahvinkeittimiä. Siinä samassahan voi katsella vaikka säätiedot ja kaikki mahdolliset tiedot. Varsinkin näin nörttinä, jolloin ehdottomasti niin oltava aina yhteydessä tonne internettiin. Laittaa tuonne nyt vettä. Eikös noi valot siellä aiheuta mitään sähköiskua nyt? Ei, valohan kulkee vedessä, näin poispäin. Joo. Mä muistan, mulla itsellä oli aikoinaan 10 kupin kahvinkeitin. Mä en voinut käyttää sitä, koska mulla ei ollut niin montaa kuppia. Tuleeko tällä muuten jotenkin erityisesti paremman makuista kahvia kuin normaalilla kahvinkeittimellä? Ehdottomasti parempaa, koska tämä niin kun menee suoraan mieleen tämä kahvi, että sen lisäksi, että saat sen makunautinnon siitä itsellesi, niin sä koet sen visuaalisen elämyksen jo pelkästään tuon kahvinkeittimen katsomisesta. Kun tämä on alun perin ollut Mokka Master niminen ja nyt tämä on niin Disco Master sitten, niin kun sä tuunasit tämän Mokka Masterin, niin katosko siitä joku alkuperäinen ominaisuus, mikä kahvinkeittimessä pitäisi olla? Ei, tästä nyt mitään alkuperäistä ominaisuutta on kadonnut. Nythän tietenkin toi lämpölevy ei ehkä ole niin tehokas, mitä siinä alkuperäisessä mallissa, mutta sehän on vain etua. Oikea kahvin juojahan juo sen kahvin kuumana. Juuri sillä hetkellä, kun se on valmistunut, se on kaikkein optimaalisinta ja parasta juotavaksi tarkoitettua. Että jos kahvi seisoo jossain lämpölevyllä pitkiä aikoja, niin maku huononee. Okei, eli kylmälevy on ihan ok juttu, joo. Tähän muuten voisi joka tapauksessa liittää jonkun valokuvausominaisuuden. Kun valothan tässä välkkyy joka tapauksessa koko ajan. Onko tässä kameraa mukana missä, kun tässä kaikkia muita hilavitkuttimia ja härveleitä on? Ei tässä mallissa, mutta esimerkiksi kun tietoliikenneyhteydet toimii tuolta sähköverkon kautta, niin totta kai siitä mukavasti kavereiden kanssa olisi tietenkin semmoinen optio. Se on sitten siinä versiossa 5 mahdollista, että me yhdistetään siihen semmoinen kamera. Sä voit kytkeytyä kenen kaveriin sä milloinkin haluat. Ja saadaan se siihen näyttöön sitten, että koska kaveri juo kahvia. Eli tavallaan tämmöinen kahvinkeittäjien sosiaalinen verkosto voidaan muodostaa helposti tässä. Aivan varmasti tämä tulee poistaa suomalaisten yksinäisyyden tämä keksintö, että tällä jokainen kahvinkeittäjä ei tunne koskaan olevansa yksin. Hän on jatkuvasti verkossa. Hänen ei tarvitse olla verkossa poissa silläkään hetkellä, kun hän käy keittämässä ne sumpit. Aivan. Tässä on hienoja asioita, paljon olet tuonut esille. Otetaan meidän mainio ja hyvin elastinen raati täältä myös esille. Miltä tämä vaikuttaa? No, täytyy sanoa, että tämä on kyllä visuaalisesti herkullisimman näköinen kahvinkeitin, mitä mä olen eläessäni nähnyt. Kiitoksia. Sä oot selvästi ehkä sellainen ihminen, joka näkee asioissa, jotka muiden silmiin näyttää roskilta, niin sä näet niissä mahdollisuuksia. Eli sä oot lähtenyt arkisimmasta asiasta kuin kahvin keitosta, niin rakentamaan tällaisen asian, että se voi olla visuaalisesti kaunis, siinä voi olla yhteydessä toisten kahvinkeittäjien kanssa, siinä muodostuu tällainen sosiaalinen verkosto ja piiri. Mielettömän hienon näköinen kahvinkeito. Kiitoksia. Jota se teettää, kun juotte ahkerasti kahvia. Niin kuin Marko aikaisemmin tuosta musta mainitsi hyvin, niin kun sulla on tuoksu ja maku siinä kahvin keittämisessä jo mukana, niin nämä valot tuo siihen sen visuaalisen elämyksen. Ja musta tuntuu, että jopa nämä näytöt voisi jättää semmoisesta karvalakkimallista pois, jos kaikki ei jaksa askarrella itse, niin mä uskon, että tämmöiselle niin kuin hienosti valaistulle kahvinkeittimelle ei ole. Oikein. Onko tämä vihdoin se puuttuva lenkki, kun meillä on pitkään puhuttu tällaisista haju-TVstä, niin onko tämä ensimmäinen se lenkki, joka yhdistää tämän hajun ja visuaalisen katselukokemuksen, että tässä samalla saa tuoksua? Totta. Yhteys ei välttämättä ihan tähän suoraan, mutta ilmeisesti mielessä muhii jo kaikennäköistä muuta, että mun mielestä hienoa työtä. Mä oon vähän turhan vanha-aikainen tää ehkä. Mä en nyt oikein ymmärrä tätä hommaa ollenkaan. Valot on ihan kivat, totta kai mä tykkään valosta ja kahvista mä tykkään, mutta
niin kun sanat jatkuvasti verkossa on lähinnä sairasta ja pelottava. Minkä takia ihmisen pitäisi olla jatkuvasti verkossa? Tämä on muutenkin mennyt niin hulluksi tämä maailma. Juommehan me kahviakin jatkuvaksi. Se on vähän eri asia kuin olla jatkuvasti verkossa. Että kyllä niin kuin kahvia ja varmaan säkin kahvijuonnissa jonkun tauon sentään pidät. Kahvi on hieno juttu ja miksei verkossakin oleminen, mutta ne yhdistetään ja sitten tämän kaltainen keksintö, minkä voisi lyödä tietysti jouluna joulukuuseen valoiksi, niin ei tää ole kyllä mun juttu. Tuoksu ja maku kahvin keittämisessä on jo, ja nyt Marko tuo siihen vielä sitten visuaalisuuden. Hieno keksintö. Toimii hienona tilataideteoksena. Täyttä naalin paskaa.